Olen tässä muutaman vuoden harrastanut painonnostoa. Painonnostohan koostuu kahdesta osalajista, eli tempauksesta ja työnnöstä. Ja molemmissa tavoite on saada paino pään päälle ja hyväksytysti paikalleen. Tämä on verkon kehityksen asiantuntija. Mulle kuuluu erilaisia asiantuntijatehtäviä aina tarpeen mukaan. Ja semmoinen tavoite, mikä mulla on työssä, on se, että toi sähköverkko, mikä Eleniällä on, niin vastaisi tarpeita mahdollisimman pitkälle tulevaisuuteen. Hyvä työpäivä on semmoinen, että saa jonkun sellaisen asian ratkaistua, mikä on pitkään ollut mielessä. Ja oikeastaan parasta onkin just, kun yhdessä saadaan tehtyä ja vietyä asioita eteenpäin. Kiitos. Salilla on käynyt oikeastaan koko aikuisia, ja tietysti pikkuhiljaa pääsee lisää niitä kiloja sinne tankoon ja pääsee nostamaan vähän isompia painoja. Kyllä se toimii loistavana vastapainona sitten tuolle työlle, että saa myös fyysisesti energiaa, mutta myöskin henkisesti sitten semmoista energiaa ja tsemppiä sitten ihan tähän arkeenkin. Kyllähän haasteet aina motivoi ja ei voi kehittyä, jollei mene sinne epämukavuusalueelle. Se on ihan sama siellä painonnostosalilla kuin sitten töissäkin. Mä oon Vesa ja mä tykkään haastaa itteeni.